Niiskuneiti, yritä nyt ymmärtää. Minä olen mies, eikä minua saa kahlita. Minä tarvitsen seikkailuja ja vaaroja ja vastoinkäymisiä ollakseni onnellinen. Siksi minun täytyy lähteä. Joku soittaa huuliharppua! Hei. Minusta tuntuu, etten ymmärrä naisia. Nuuska Muikkunen! Olen iloinen, että ymmärrät minua. Voi. Minä olen vapaa! Muumipeikko. Tarkoitatko, että et rakasta minua enää? No en ihan sitäkään. Muumipeikko ja Niiskuneiti näyttävät olevan riidoissa. Sinä onnellinen asut yksin. No muuta pois kotoa. Minäkö? Hän ei osaa nukkua öisin, vaan heittelehti rauhattomana patjallaan. Tiedän mitä olit tekemässä, minäkin valvoin. Olit Nuuska Muikkusen kanssa. Mitä oikein vihjaat? Mitähän mieltään Niiskuneiti on? En anna sinulle ikinä anteeksi, jos sekaannut asiaan. Ei voi olla koskaan täysin vapaa, jos ihailee liikaa jotakuta. Minä olisin tahtonut tulla mukaasi. Tiedän, mutta minun pitää lähteä yksin. Minä tulinkin vain sanomaan hyvästit. Hyvästi sitten. Hän huokaili rannalla poissa olevana eikä kiinnittänyt mitään huomiota ympäristöönsä. Kultaseni, sinä vilustut, tässä on huopa. Annan sydämeni sinun hoivasi. Oi, olen niin onnellinen. Muumipeikko on mennyt kisloihin. Hän aikoo mennä naimisiin. Sehän on vallan mainio uutinen. Huokailu on ensimmäinen merkki onnettomasta rakkaudesta. Nuoret sydämet kurottautuvat kaivaten toisiaan kohti. Pelokkaan innon vallassa nuori lemmensairas riipii päivän kakkarasta terälehden toisensa perään ja arvuuttelee, saako hän vasta rakkautta. Rakastaa, ei rakasta, rakastaa. Ovat olevinaan kuin mies ja vaimo. Minun ei ole pakko palata Muumilaaksoon, voi mennä muuallekin. Oi, mutta sitten Muumipeikko tulee surulliseksi. Et ole kuullut uutisia. Mitä uutisia? Nuuska Muikkunen! Meidän avioliittomme on pelkkää leikkiä. Olen lopen kyllästynyt avioliittoleikkiin. Minä aion lähteä huomenna lyhyelle vaellukselle. Tahtoisitko sinä tulla mukaan? Mamma, minne Muumipekka sanoi lähtevänsä? Yksinäisille vuorille, vain huviretkelle. Hän salaa jotain. Teeskenteleviä kanoja. Joo niin, tapa kerran vuodessa. Kehtaatkin! Älä heittäydy tunteelliseksi. Tahdon olla sinun kanssasi päivin öin. Voisinpa heittäytyä vahvoille käsivarsillesi ja unohtaa kaiken. Rakastan sinua, rakastan sinua, rakastan sinua eniten koko Muumilaaksossa.
Rakastan. Mitä tämä merkitsee? Anteeksi, että joudut kestämään tämän. Muumipeikko, Nuuskamuikkunen. Niiskuneiti! Niiskuneiti odottaa! Sinä kai sitten aiot jäädä poikamieheksi vai mitä? Minun rakas muumipeikkoni, minä en anna sinua kenellekään. Sinä jäät siis tänne. Niin. Sinä valehtelit minulle. Onko muumipeikko, tai siis onko sinä perää, että sinä olet rakastunut muumipeikkoon? Miehet eivät ymmärrä elämän herkkiä puolia. Sehän on tunnettu tosiasia. Vai monia huhuja. Siitä en ole yhtään mielissäni. En yhtään. Muumipeikolla on vielä yhtä ja toista opittavaa naisista. Olet tehnyt päätöksesi. Olet mennyt naimisiin sormus nimettömässä. Meidän avioliittomme on pelkkää leikkiä. Enkö ole kertonut sinulle? Mistä oikein on kysymys? No mitkä ovat sinun tunteesi? Niiskuneitiä kohtaan siis. Tytöt eivät kiinnosta minua. Voi ihme. Hyvä tavaton. Onko se ehdottoman varmaa? Onko jokin huusta? Muumipeikko on sairas. Mitä meidän pitää tehdä? Mitä me voimme tehdä? Mahdatkohan olla huolissasi jostain, joka alkaa H-kirjaimella? Kai sinä tiedät, että voit kertoa meille ihan kaiken. Älkää viitsikö. Nyt menee liian pitkälle. Minä vain, että ei se niin ole. Ihan totta. Mitä ponnekkaammin hän yrittää salata sen, sitä selvemmin sen näkee. Olemmeko me tosiaan sellaisia? Ehkä me sitten olemme. Parasta kertoa totuus. Mutta miten? En tiedä mitä ajattelette tästä, mutta vannon, että minä olen minä. Olen pahoillani puolestasi. Isä. Minä en ole isäsi. Älä kiihdy, pappa. Se ei tee hyvää sydämelle. Ne ovat vimpsahtaneita lälläreitä, joista ei ole mihinkään. Mistä se mahtaa johtua? Ovatko he sairaita? Etkö voisi matkustaa jonnekin vähäksi aikaa? Saanko pyytää jotain? Mitä? Ilmoita, kun lähdet. Mutta Tule surulliseksi lähdöstäsi, vaikka tiedänkin, että palaat. niin. Ilmoitathan lähdöstäsi. Hyvästi muumipeikko. Tapaamme jälleen ensi vuonna. Kuule äiti, Niin? miksei Nuuskamuikkunen ole vielä tullut takaisin? Jaa, ehkä kevät on tullut aikaisemmin kuin hän kuvitteli. Voi rakas muumipeikko, älä itke. Miehet eivät itke. Etkö arvosta minua? Raahauduin luoksesi sateessa, koska arvelin sinun kaipaavan seuraaja, mutta et ole huomaavinasi minua. Naisilla on noita päähänpistoja. Anteeksi, että vaivasi. Muuten Haisuli, oletko kuullut jotain Nuuskamuikkusesta? Nuuskamuikkusesta? Sinä tiedät hänestä jotakin? Ei muuta kuin sen, että hän lähti syksyllä eikä ole tullut takaisin Ja mitä? Muumipeikko ikävöi Nuuskamuikkusta. Roskaa. Miehet eivät ikävöi ystäviään. Missä kummassa Nuuskamuikkunen viipyy?
No hei, minä tulin sitten viimein. Nuuska Muikkunen, mitä sinulle on tehty? Muumipeikko. Anteeksi, kyllä minä sen tiesin. Mutta jotenkin en halunnut ajatella sitä. Kuule, tiedätkö miksi matkustelen niin paljon? Olen kierrellyt siellä ja täällä niin kauan kuin saatan muistaa. Ja matkustelen vast edeskin, koska se todella on minun perimmäinen luontoni. Ei ole koskaan hyvä, jos joutuu toimimaan vastoin omaa luontoaan. Minä tiedän sen. Minä olen huolissani. Eihän siihen ole mitään tarvetta. Muutuit täysin. Minä en kestä enää. Tulen ihan sairaaksi, jos pidättelen. Nuuska Muikkunen, mitä sinä teet täällä? Alisa on minun ystäväni. Nuuska Muikkunen! Eikä ole! Älä höpötä puuta heinää. Eikös Alisa ole sievä tyttö? No, Ehkä olette huomanneet, etten ole täydellinen tomppeli. puhuin totta. Pidä henkilökohtaisena loukkauksena sitä, että et keksinyt parempaa hätävalhetta. Ja vielä tyrkytät palturia totuutena. Suurisilmäinen kaunis typykkä. Muumipeikko on lääpällään siihen. Taas se nainen on Muumipeikon kimpussa. Kuule Muumipeikko, voisinkohan minä viipyä teillä muutaman päivän? Tietysti, se olisi hauskaa. Primadonna on kietonut Muumipeikon pikkusormensa ympäri. Nykyaikainen nainen ei jää odottamaan vastausta kädet ristissään. Toimii ja on valmis taistelemaan. Oletko sinä, tai siis onko sinne perää, että sinä olet... Olen. Nuuska Muikkunen, etkä ole kertonut minulle mitään. En välitä hänestä tippaakaan. Sinä valehtelet nyt, että surisi. Minä kyllä tiedän. Muumimamma. Nyt saat kyllä luvan kertoa, kuka oikein olet. Parasta kertoa totuus. Hän on tullut pöhköksi. Pappa, Minä olen edelleen sitä vastaan. emme saa enää kohdella Muumipeikkoa kuin pikkulasta. Ei ole helppo olla isä tällaisena aikana. Muumipappa Ressu. Hän on liian jääräpäinen ja ylpeä antaakseen periksi. Ehkä en ole vain ennen huomannut. No, mymmelihän vähän vihjaisi siihen suuntaan. Minun täytyy lähteä. Sanasi tekevät minut surulliseksi, mutta samassa, jos sinä niin tahdot. Jokaisella naisella on oikeus rakkauteen. Nuuska Muikkunen! Muumipeikko, Nuuska Muikkunen, menisitkö mielelläsi naimisiin? oletko tosissasi? Olen. Jos sinulla on noin kova hinku, tuskinpa me estämme. Vai mitä? Eivät minunkaan sukulaiseni estelleet, kun halusin reissailla ympäri maailmaa. Oi kiitos isä! Kiitos äiti! Arvelen, että on paras kertoa totuus. Voin kuvitella, mitä siitä seuraisi. Muumilaakson naiset, miten ajamme tuon hulluuden pois? Ja mikäs väenkokous täällä on? Kuules nyt, muumipappa. Ongelma on teidän eikä meidän. Mitä Nuuskamuikkusesta? Hän voi joutua vaikeuksiin. Lähdetään tänään mereen. Nyt on jo liian myöhään, mutta huomen aamuna ensimmäiseksi jo ennen kuin aurinko on noussut. He puikahtivat rannalle ja tekivät pitkän purjehdusretken. Ehkä Muumilaaksoon ilmaantuisi aikaa myöten toinen puheenaihe. Elämä on niin kummallista toisinaan. Muikkunen, mitä meille on tapahtunut? Olen varma, että kaikki päättyy onnellisesti. Rakkaus. Voiko se olla vaarallista? Vai
Poikia on vaikea ymmärtää. He haluavat vain yhtä asiaa. Masentuneet henkilöt tekevät joskus epätoivoisia tekoja. Mamma, minne Muumi-Pekka sanoi lähtevänsä? Yksinäisille vuorille, vain huviretkelle. Hän salaa jotain. Jotain vakavaa on tekeillä. Tiedä mitä olit tekemässä? Olit Nuuskamuikkusen kanssa. Mitä oikein vihjaat? Minä sanon, että te olette hyvin tuhmia. Mitä Nuuskamuikkusesta? Muumi-Pekko on kovasti Nuuskamuikkusen perään. Niinpä niin. Siltä se vähän alkaa tuntua. Sinä olet luullakseni oikeassa. Mikä poikaa vaivaa? Kai sinä tiedät, että voit kertoa meille ihan kaiken. On paljon hauskempaa, kun joku toinen nukkuu samassa huoneessa. Tarkoitatko jotain tyttöä? Tytöt eivät kiinnosta minua. Mitä sanoit? Kaikkihan Muumilaaksossa sen tietävät. Voi hattuvantti. Muumipappa ei ole mielissään pyssyleikeistäsi. Valtavasti hän huomasi mekon, jonka olin pannut esille. Oi, hän on sitä tyyppiä. Pappa. Se on kuulkaas ihan normaalia. Eikä ole. Se on esi-isiemme vanha tapa ja me noudatamme sitä. Minä en tahdo. Kai sinä sentään olet mies. Onpa se kaunis. Kunnon poika. Tästä saat pienen palan. Ovat olevinaan kuin mies ja vaimo. Noin viikon päästä Nuuskamuikkunen sitten palasikin jokavuotiselta etelänmatkaltaan. Et ole kuullut uutisia. Mitä uutisia? Meidän avioliittomme on pelkkää leikkiä. Nuuskamuikkunen. Sinä olet niin iso ja valkoinen. Älä! Nuuskamuikkunen, olen ikävöinyt sinua. Niin minäkin sinua. Muumi-Pekon pikkukultti. Niiskuneiti! Niiskuneiti odottaa! Anna minun olla se kelmi. Älä edes puhu minulle. Älä jankuta, niiskuneiti. Tai mitä näin? Mutta etkö voisi ajatella, että se oli vain jokin ihmeellinen yhteensattuma? Onko Muumi-Pekka, tai siis oletko sinä, onko sinne perää, että sinä olet rakastunut Muumi-Pekkaan? Älä ota sitä niin raskaasti. Sinä valehtelit minulle. Niiskuneiti on hermona. Tytön on vaikea ymmärtää tätä asiaa. Aika soppa. Isä. Minä en ole isäsi. Etkö voisi matkustaa jonnekin vähäksi aikaa? Sinä ajattelet lähteväsi taas pois, vai mitä? Tulen kaipaamaan sinua. Pidä huoli itsestäsi. Kuule äiti, miksei Nuuskamuikkunen ole vielä tullut takaisin? Jaa, ehkä kevät on tullut aikaisemmin kuin hän kuvitteli. Yksinäisyys ympärillä joskus ottaa hahmon ihmisen. Tiedän mitä haluan, tiedän miten vähän kykenen. Yksinäisyys sydämessä katkeriksi pisaroiksi tiivistyy. Olen sinussa kiinni ja sinuun kiinni jää. Kadehtien niitä, jotka luotuja on kaksoiselämään. Joskus tuntuu, etten kunnolla saa eletyksi tätä yhtäkään.
Ainoa mahdollisuus on kutsua noita apuun. Vai ovat asiat sillä tolalla, että tarvitsette minun apuani? Mistä sinä sen tiedät? Muumilaaksossa alkaa kierrellä huhuja. Suostun tähän pikemminkin Aliisan kuin sinun tähtesi. Sinä taisit pelästyä vai mitä? Kuka on kertonut siitä? Ei ole ihan helppo tehtävä. Onko se liian vaikeaa? Koska se todella on minun perimmäinen luontoni. Mikään ei ole noidalle liian vaikeaa. Näin. Ei ole koskaan hyvä, jos joutuu toimimaan vastoin omaa luontoa. Miten ihanaa! Tein sen yksinomaan sinun vuoksesi. Kiitos. Nyt voi lähteä katsomaan Muumipeikkoa. Minä tulin sitten viimein. Nuuska Muikkunen, mitä sinulle on tehty? Sinä näytät surulliselta. Muutuit täysin. Sanoin häntä prinsessaksi, mutta vain leikilläni. Mitä Nuuskamuikkusesta? Hän voi joutua vaikeuksiin. Muumilaakson naiset, miten ajamme tuon hulluuden pois? Me emme ole tehneet mitään lainvastaista. Pysykää poissa lasteni lähettyviltä. Joko lopetatte oitisystäväni ahdistelemisen, tai minä pidätän teidät. Oletko tosissasi? Olen. Lähdetään tänään merelle. Minne te muuten olette matkalla? Varmaan jollekin saarelle, josta kenelläkään ei ole pienintäkään aavistusta. He ovat todella erikoisia. Eivät sen erikoisempia kuin mekään heidän silmissään. Rakkaus. Voiko se olla vaarallista? Vai poikia on vaikea ymmärtää. He haluavat vain yhtä asiaa. Asentuneet henkilöt tekevät joskus epätoivoisia tekoja. Missä he ovat? Mikseivät he jo palaa? Mahtavatko he palata ensinkään Muumilaaksoon? Nuuska Muikkunen lähti, koska hän näki millaista soppaa on tulossa. Tiedätkö, että kuorsaat kuin porsas? Onko meidän pakko? Minä en pidä riitelemisestä. Hän on vain jäätävän ironinen. Kukaan ei estä sinua kääntymästä takaisin. Mikähän sitä vaivaa? Minä vihaan naisia. Vihaan. En olisi osannut sanoa paremmin. Sinähän olet se voimamies. Sitten kysyin, oliko se nähnyt sinua, ja siitä se sai hepulin. Minä en tiedä mitään. En minäkään ihan tyhmä ole. Puhuin totta. Et tarkoita, mitä puhut, ja se suututtaa minua. Lupaa, ettet enää koskaan palaa. Lähdetäänkö takaisin? Joo, äiti. Oma rakas muumipeikkoni. Muumitaloon kaikki ovat tervetulleita sellaisina kuin ovat. Oi kiitos, muumipappa. Hyvä esitys!
Mikäs soppu hänelle nyt? Ei minua mikään vaivaa. Outoa käytöstä jopa muumipeikolta. Olen pahassa pulassa. Muumipeikko, hoi! Minne hän on mennyt? Olisi inhottavaa, jos olisinkin väärässä. Älä kerro epäilystä. Siitä ei ole pienintäkään epäilystä. Naisen vaisto ei petä milloinkaan. Nuuska Muikkunen. Miksi hänen piti tulla tänne? Sinä olet alhainen. Häivy heti paikalla. Minä lähden, jos sinä jäät. Joko sinä voit paremmin? Hän ei ole syönyt 3 päivään. Hän ei ole oma itsensä. Mikä sinua riivaa? Minä olen vapaa ja voin tehdä mitä haluan. Oletteko riidoissa? Eikö se ole pelkästään luonnollista, että jos aviokumppanuuksista vaimo on vaikeuksissa, mies haluaa auttaa häntä? Mitä minun täytyy tehdä? Sanot, että olet pahoillasi ja tarjoat sovinnon kättä. Ja silloin huomaat, että todella olet pahoillasi. Hän on poissa. En olekaan nähnyt nuuskamuikkusta viime päivinä. Minä luulen, ettei Nuuska Muikkunen halua seuraa. Mutta onko hänellä paikkaa minne mennä? Masentuneet henkilöt tekevät joskus epätoivoisia tekoja. Varjelkoon! Oi, mitä minä nyt teen? Mitä Nuuskamuikkusesta? Onko jokin via? Kaikki on lopussa. Kai minun täytyy kiirehtiä, jos aion pelastaa hänet. Minun täytyy. Nuuskamuikkunen. Sinä olet aivan liian nuori päättämään päiväsi näin murheellisesti. Muumipappa, katastrofi! Voi kauhistus. En olisi ikinä uskonut, että hän on noin epätoivoinen. Hän ei ole syönyt 3 päivään. Heikossa kunnossa hän ei jaksa etsiä. Kaikki ovat jo tainneet luopua toivosta. Nuuska Muikkunen! Onko hän kuollut? En minäkään haluaisi sitä uskoa. Apua! Muumipeikko! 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 Tämä ei voi olla totta. Tämä on liian kamalaa. Anteeksi. Minä...
Oletko sinä tehnyt hevosen?